Se olisi taas Aarekiven Bemu-expertiltä takatukan kanssa. On muuten aika komea mulletti. Mutta nyt ei mennä mihinkään mullettikeskusteluihin, nyt puhutaan vakavaa asiaa. Jälleen kerran. Bemarin moottoreista olisi vähän juttua. Tossa tuli muutama viikko sitten, tai on tästä nyt varmaan vähän enemmänkin, niin puhuttua muutama sana Bemarin moottorivaurioista. Ja nyt olisi taas aika ajankohtainen juttu. Elikäs kävi sillä viisiin, että kun se video julkaistiin, niin siitä ei mennyt kauhean kauan, kun asiakas otti yhteyttä vähän huolestuneena ja kertoi, että hänellä on tommonen samanlainen auto, että hän olisi kiinnostunut siihen nyt tekemään tämmöisen niin sanotusti laajemman moottorihuollon. Ja niinhän siinä kävi, että nyt auto on tässä meillä ja minäpä vähän näytän, mitä siitä löytyy. Ei ollut kauhean herkkuyllätys. Siinä näette auton, eli tämmönen perus E90 318 auto N4 moottorilla, eli tää 4-sylinterinen suorasuihku moottori, mitä nyt on ykkös- ja kolmossarjoissa. Ja mä viimeksi puhuin niistä moottorin kiertokangelaakereista. Ja kattokaas mitä täältä löytyy. Moottori ei vielä päästänyt ääniä. Ja nyt on taas niin kuin aivan viimeisillään, että siellä on jo laakeriliuskat on levinnyt melkoisen leveäksi. Eli siellä on ollut nyt ihan viittavailla kanssa moottorin tuho käynnissä ja punametallia on ihan tässä hierontuneena. Eli kyllä tässä taas niin kuin täytyisi melkein lottorivi käydä tekemässä. Ja tässä oli käynyt sillä lailla, että asiakas on tämän auton ostanut nyt hiljattain ja hän kertoo, että tähän on joitakin kymmeniä tuhansia, en nyt muista montako 10 000 sitten, on kuulemma jakopääremontti tehty. Ja niin kuin nyt näkyy, niin kyllähän siellä ihan ehjän näköiset laahaimet oli, niissä on muovit paikallaan ja kaikki ok, mutta sillä tekijällä ei ole ollut ajoitustyökaluja. Siellä oli ajoitukset poskellaan, ei nyt hirveästi, mutta sen verran, että ei kyllä ihan tikissä ollut ja sinne on nyt valkoisella tussilla maalikynällä tehty merkintöjä ja eihän näitä nyt millään maalikynillä merkata, vaan näähän laitetaan ajoitustyökaluilla kuntoon. Ja sitähän nyt ei tarina kerro, että kun se entinen jakoketjuremontin tekijä on tämän jakopään ottanut pois sieltä, että minkä näköisessä kunnossa muovirojut on ollut, koska täälläkin oli öljypohja, siellä oli iso kourallinen muovisilppua, ne nyt on suurimmaksi osaksi valuteltu pois, mutta siis täällä näkyy vielä tämmösiä pieniä, saadaanko niitä tuohon kameraan, mutta pientä muovirojua oli tässäkin ihan öljypohja täynnä. Ja tätä oli täällä siis valehtelematta kourallinen. Se nyt vaan jo asentaja kerkesi ne siivoilemaan pois sieltä valuttaan tyhjäksi ja sitten on seuraavaksi öljypohjan pesu. Ja siihen edelliseen videoon joku kommentoikin, että on kuulemma ollut näissä semosiakin ongelmia, että täältä lähtee maalaus irti ja se vanha maali sitten öljy sitä pehmentää ja ajautuu tonne imusihtiin. Ja niin kuin siinäkin sanoin, niin aina kun näistä otetaan öljypohjia auki tai miksei nyt muutenkin, niin tämä öljynpainesolenoidi pitäisi uusia joka kerta. Se on halpa henkivakuutus tälle moottorille ja totta kai vanoksen solenoidit tulee myös puhdistaa sitten hyvin. Ja uudet laakerit on nyt laitettu ja siellä nyt näkyy tämä tasapainoakseli on tossa tai nämä tasapainoakselilimput, eli nämäkin täytyy sitten ajoitustyökaluilla ajoittaa oikein kohdalleen jakopään kanssa. Eli niitä ei missään nimessä saa laittaa sitten miten sattuu. Eli tuossa on öljypumppu tuolla edessä, niin siinä on öljypumpun yhteydessä tämmöset näin, ne pyörii täällä moottorin mukana. Siellä nyt on uudet laakerit paikallaan ja nyt se sitten vähän nyt jää arvotukseksi, että onko tää nyt sitten enää, että ajetaanko tällä nyt enää seuraavaa 200 000 näillä kiertokangella, mutta
ei siinä vielä väriä näkynyt eikä muuta, että nyt vaan kasaillaan ja uudet öljyt ja RVS tuhtiannos moottoriin ja se on nyt uusilla pulteilla kasattu. Joo, eli semmosia hommia, että nämä kannattaa tosiaankin ottaa vakavasti, että aina kun on N43 moottori pellin alla, niin jos ei ole tietoa koska on tehty, niin tehkää ajoissa. Muuten käy laakerivaurio ja siitä tulee sitten niin kallis homma, ettei siinä ole mitään järkeä. Mutta en mä nyt höpöttele enempää. Tässä on nyt tovi jo puhuttu moottorivaurioasiaa, ettei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moi moi! Nonni, ette te musta vielä eroon päässyt. Kattokaa mitä tossa on takana. Mä näytän teille. Siinähän meillä sit on hybridi BMW vaihdelaatikko. On vähän öljynkärhämää, kun vaihdettiin vähän venttiilikopan tiivistettä. Ja tässä onkin käynyt sellainen mielenkiintoisempi homma, mutta ennen kuin mä tästä näytän, niin mennään tänne auton alle. Eli autohan on tämmönen X5, 2 litran bensiinimoottorilla. Tääkin tuli jakopääremonttiin, kun ketju roikku löysänä kuin velhohiha. Ja täältähän löytyikin sitten semmonen aika mielenkiintoinen yllätys, kun jakopäätä lähdettiin tekemään, niin täällä on tämmönen, no Pemarilla on tähän ihan omakin nimitys, mutta niin sanotusti tämmönen kaksoismassa vauhtipyörä. Ja tää oli aivan silppuna nämä kaikki limpit täällä ihan miten sattuu. Tää koko pesä oli täynnä metallinpalasia, mujua täynnä ja tää auto kävi vähän miten sattuu ja tämmönen sieltä nyt löytyi. Ja sitten kun me katsotaan tästä nyt tätä vaihdelaatikkoa, niin se on kyllä tosi pahasti hieronut vielä ne metallinmujut mitä täällä oli, niin tän tästä laatikon kuoreenkin aika huonoon kuntoon, mutta onneksi ei ole puhki mennyt. Eli se on vielä nyt niin kuin pelastettavissa kyllä. Se on nyt puhdistettu. Se oli ihan täynnä semmoista mujua ja paskaa, öljyä, metallihilettä, kaikkia metallin palasia. Mä voin muutaman kuvan laittaa tuohon vielä niistä metallin palasista, mutta muistakaahan aina se, kun ostatte näitä vähän jäkkäämpiä hybridiautoja, milloin jo 150 000 menty, että näissä on kyllä sitten kaikkea vaivaa. Ja voin sanoa, että mitään ei saa niin halvalla tehtyä kuin noihin perusmalleihin. Tässä on muun muassa jakopääremonttikin, vaikka on niin sanotusti tavallinen N20-moottori, niin se on meinaa sitten pikkusen työlämpi. Aina pitää ottaa kumminkin moottori tai vaihdelaatikko ylös, että pystytään lukittamaan paikat kiinni. Semmonen pikkujuttu tähän väliin, mutta lopetellaan tää video nyt tähän ja nyt sitten ihan niin kuin aikuisten oikeesti moro moro.